nuoret tulee tottumaan näin. Harvinaisesti ne tekee keikkaa. Sinne vaan Pokomaan! Hyvä Timppa! Okei, se on sitten vähän henkilökohtaisesti laulua. Että löytyykö meidän itsemurhaa vai mitä helvettiä? Itsemurhaa varmaan. Tiedät oikeesti jengi, tuolla oikeesti Etelä-Amerikassa jengi arvostaa suomi-punkkia vittu jotenkin hämärää. Brasiliassa tyypit Rattusen rautaa. Joo, ja rattusen rautaa tyyliin ja muuta. Mä tiedän joo. Vittu jengi on opiskellut suomeen sen takia. Brasiliassa vittu terveet kädet teipaatella äijällä. Ja rattus on kuva kama siellä. Ja myös varmaan kohu 63. Sami Affan. Soundtrackeri. Timppa selittää. No niin, otetaan sutkin videolla mukaan. Timppa selittää, että Sami Affo meni Brasiliaan. Onks olet sä videossa jo? Sami Affi meni Brasiliaan ja mitä? Kerro mulle. Sami Affi Brasiliaan. Törmäs tyyppi siellä jossain vittu favelassa. Whatever. Tapas tyyppi meni himaan. Tuli takas kohta uudestaan. Terveet kädet. Risanen teepaiton päälle. Ne vittu aika siistiä. Jumalauta. Asioissa. Nykyään voidaan tikaa kuunnella hankitaan 10 tyyppiä, rynnytään sisään, 1 jää kiinni, 9 pääsee. No sä oot se, ketä jää kiinni. Sovitaanko näin jo etukäteen? Sovita! No ei viitti. Tää on niin pieni tila, ettei mahdu vittu. Ei tänne mahdu vittu, ne huomaa heti, jää.
Joo, en laittaa YouTubella. Missä? YouTubella laitan. Okei. Jengi tulee arvostaa huonosti. Noitakin vitu harvoin. Kuva. Mene huonosti. Koko ajan. No niin.